Morjesta. Se olisi varmaan tämän vuoden viimeinen kalareissu. Täällä on aste pakkasta ja tuulee 4 metriä pohjoisesta. Nyt saattaa tulla vähän viileä, mutta koitetaan pärjätä. Tää taas tallista vene pihalle. No joo, siinä olisi vene lähtövalmiudessa. Mulla on tuohon rantaan tästä yksi semmonen 5-6 kilometriä matkaa, niin on pitänyt vaan vaatkin tuossa valmiina, niin pääsee nopeasti liikenteeseen. Mutta sille, jatketaan harjoituksia. No joo, täällä sitä oltais kohteessa. Ja nyt on 4,2 metriä vettä. Se on tommonen aika jyrkkä kallion reuna ja sit se syvenee tosi jyrkästi tuonne keskemmälle päin. Ensimmäinen heitto ja pieni ahve. Tuli tuolta matalan puolelta. Joo, tässä on muutama ahven tullut tällä 5,5 cm orkalla. Päritse YB. On pakko kalastaa tällä laheen poikomassa, kun sen verran kylmä tuuli ja tuolla aallokkoa sen verran tulee selällä, ettei viti mennä sinne. Vähän tarippaleen tuotte. Niin, kaahtokaupassa. Siinä on vähän isomman luokan möykky. Kyllä kun malttais vaan tuota 10-senttistä vestin jikiä uittaa, niin tältä vois pian paakkuakin näitä. Se on ihan kommeet. Olkohan se on pitkä, katot. Se on tommonen 3-2. Tästä tässä on vettä nyt. 5,6 syvenee tuonne. Tosi hitaasti joutuu uittamaan kyllä. Pohjaa pitkin pomottelemaan. Oh, kyllä se ottaa tuonne piirtele. Joo, tuossa niin näkyy ahveni ja tässä oli molemmin puolin veneet tästä. Tässä ottaa pikkukallaa hirveästi. Joo, tähän tuli tämmönen täkyykala parvi tähän venneen alle. Ja silloin tällöin käy tärppimässä tuolta venneen sivulta. Joo, eihän siinä reissu heitetty ja aurinko on laskenut ja vähän hämärätä on, mutta mukava reissu. Tuli sieltä aika paljon ahvenia, mutta on kyllä niin pieniä. Ja yhden kerran junttas tuohon niin raakasti, että vavaahet väänti tuonne veen alle. Pari sekuntia se jurrutti vastaan, että en tiedä oliko isompi hauki tai iso kuha, mutta hyvin kyllä junttas. Ei ole ikinä kyllä nuinko vaattunut kiinni. Olisiko ahvenia tullut semmonen varmaan joku 30 kappaletta kävi venneessä. Kyllä siinä paistikalat oli, mutta päästin pois, kun mulla on pakkassa sen verran. Eipä siinä. Näihin kuviin ja tunnelmiin ja hei hei!